Moi ja tervetuloa kauneustupen 12 Days of Christmasiin. Tänään on tiistai itsenäisyyspäivän aatto ja mä ajattelin tulla tänään tekemään teille tämmösen ihan tavallisen tiistai-meikin. Ei vaan, mä ajattelin tulla tekemään tämmösen itsenäisyyspäivään sopivan meikin tai teemaan liittyen, kun on tätä sinistä ja hopeata väriä käytetty tuossa silmissä. Ja tosiaan, jos haluat nähdä, että miten tää meikki syntyi, niin jatka katsomista. Aloitetaan silmien pohjustuksella ja mä käytän siihen tätä Mäkin Soft Ochre Paint Pottia. Mä tykkään aina käyttää tähän tätä Sigman P82 sivellintä. Tällä on jotenkin ihan superhelppo buffata se tonne silmäluomelle, mutta toki tässä voi käyttää myös sormeekin. Sitten mä otan vaalean luomivärin, tää on Mäkin Blank Type ja mä kiinnitän tällä ton koko liikkuvan luomen. Eli saadaan tää pohjustus kiinnitettyä ja sit mulla on kans peitevuodetta vähän tuo kulmakarvan alla, niin pistetään sekin sit samalla paikalleen. Sit mä tarviin jonkun kylmän ruskean häivytyssävyn, niin mä otan tommosen Makeup Geekin kylmän ruskean luomivärin, toi on sovissa se Bandwagon. Ja lähdetään sillä tekemään paria tonne luomipakoon. Mä otan Sigman E40 siveltimen ja lähden tällä sitten rakentamaan tätä varjoa tänne aika tälläin pehmein liikkein. Sitten mä otan tuollaista tumman ruskeeta, toi Makeup Geekin mokka. Ja lähdetään sillä tuomaan vaan tummuutta tänne ulkonurkkaan. Mä otin 217 siveltimen Mäkiltä. Ja mä ensin töpsyttelen tänne suurimman osan tuota pigmenttiä ja sit kun musta tuntuu, että se on aika lailla siinä, että tossa siveltimessä on enää vaan silleen tosi vähän jäljellä, niin sit mä lähden tänne luomivakoon vähän tummentaan tota. Sit mä otan Makeup Geekiltä tämmösen hopean luomivärin, tää on se missä High Wire. Ja tää on semmonen foiled eyeshadow, joten tää pitäis näyttää ihan supernätiltä tossa luomella. Mä otan sitä lättäpäisellä siveltimellä ja sit mä tykkään kans suihkuttaa vähän Makeup Shedding Spraytä siihen, niin se tarraa kunnolla kiinni. Tää on muuten Milani Makeup Shedding Spray, mä oon tykännyt tästä tosi paljon. Ja sit mä laitan sitä tänne sisänurkkaan ja tuon sitä tohon suunnilleen keskiosaan asti. Tää toimii ihan täysin vaan pohjana tolle glitterille, mitä me kohta laitetaan. Mut ilman tätä se glitteri näyttäisi tosi sellaiset niinku, se on niin ohutta tai sellaista niinku pientä, että sieltä näkyis toi iho vaan läpi, niin tää tekee hyvän pohjan sille. Sitten mä otan Nyxin tätä glitter primeria. Tää on mun mielestä yksi parhaimmista glitterin alle. Se pitää sen ihan superhyvin paikallaan. Sitten mä laitan sitä tohon päälle, missä on tota hopeeta. Ja mä teen tän itse asiassa kahdessa eri osassa. Eli ensin mä otan ihan tän sisänurkan ja myöhemmin käyn ton toisen puolen läpi. Sitten mulla on tässä Elina Koon tällaista ihan sairaan upeata hopeata glitteriä. Tai tää on lähinnä niinku sellaista hopea ja valkoisen yhdistelmää. Ja mä nappaan tähän siveltimeen ihan vähän tota liimaa, jotta mä saan tuon glitterin tarttuun. Ja sit mä otan sitä glitteriä tuohon siveltimeen ja mä painan sen tähän, missä tota liimaa on. Oi vitsi, tää on kaunis. Sitten taas lisää liimaa ja levitetään se tänne loppuosaan, mikä jäi äsken levittämättä. Ja sitten taas glitteri heti perään. Mä haluan tuoda tuota vielä ehkä vähän pitemmälle, niin mä vedän sitä ihan reippaasti vielä ton tumman yli. Tuo glitter on niin hallitseva, niin mä otan vielä mustaa ja pistän sitä tonne ulkonurkkaan, niin se vähän tasapainottaa tota ilmettä. Ja tietysti vähän pehmennetään tota. Tää pehmennys syö samalla tota glitteriä tosta, mutta se voi olla jopa ehkä ihan hyvä asia jossain määrin, että me saadaan sitten semmonen rikottu. Mut voi olla, että vähän lisätään sitä sit kohta vielä. Mä otan vielä tota mustaa ja mä teen sillä semmosen pienen niinku rajauksen. Tänne ihan tämmönen tosi kevyt. Sitten laitetaan ripset kuntoon, eli taivutetaan ensin. Sitten ripsarina mä käytän tätä L'Orealin Last Paradise ripsaria. Mä laitan tätä nyt vaan yläripsiin, kun me ei olla tehty noita alaluomia vielä. Mä teen varmaan ton meikkipohjan tuossa kameran ulkopuolella ja sit mä käyn laittaa myös noi tekoripsit ja mä käytän tänään näitä House of Lashesin Iconic laitteja. Nämä ripset on tähän lookiin ihan täydelliset, koska nämä tälleen isoneen ulkonurkkaa kohti, niin ne täydentää tosi hyvin tuota glitteriä tuossa sisänurkassa. Mutta nyt hypätään tänne alaluomien kimppuun ja mulla on tässä tämmönen Makeup Geekin Blue Magic. Ei, tää ei Makeup Geekki, kun tää on Color Drain Blue Magic tämmönen luomiväri. Yps. Ja mä otan Mäkin 219 tämmöseen kynäsiveltimen ja ruvetaan laittamaan tätä tonne alaluomelle. Tän ei tarvi olla täydellinen, koska me käydään tää häivytyssävyllä joka tapauksessa läpi. Ja suosittelen lämpimästi kunnon peikkauksia tonne silmien alle, koska muuten tulee sotkua. Ja sit mä otan sitä samaa kylmäruskeata sävyä kuin mitä käytettiin silloin ihan alkuun. Ja mä yritän sillä vähän pehmentää tota rajaa. Sit laitetaan ripsari kans tonne alaripsiin.
Sitten mä otan Tebalmin Bahama Mama aurinkopuuterin ja pistetään sillä vähän väriä tonne kasvoille. Sitten mä otan mun lemppari paskipunan eli mäkin tän Melban ja laitetaan sitä tänne. Mä sain Anastasialta tällaisen Aurora-paletin, mikä on ihan supernätti. Ja mun tekis meillä laittaa tätä sinistä, mutta tää on niin eri sininen kuin mitä meillä on silmissä, niin mä otan ihan vaan näitä kahta sävyä. Mä sekoitan niitä vähän keskenään ja pistetään niitä tänne kasvoille sitten. Oi ihana. Mä en edes tajunnut, niin kuin kuvasit nyt, että tässä on tällainen niin kuin, vähän tämmönen niin kuin pinkki pohja. Se näkyy kyllä tässä, mutta en mä huomannut, jos katsoo ihan sairaan kaunis. Sitten kiinnitetään koko kasvot tällä Milanin setting sprayllä. Sitten mä otan tällaisen Mäkin huulipunan. Tää sävy on Really Me. Tää on tämmönen tosi natti, vähän kylmäpohjainen nude ja laitetaan sitä. Tässä olisi tämä mun valmis meikki. Jos sä tykkäsit tästä, niin muista laittaa tälle videolle peukut ylös ja tilaa Kauneustupen kanava tuosta alhaalta. Mä laitan tuohon alas myös kaikki mun somet, niin voit käydä sieltä kurkkimassa. Ja ei muuta kuin, että super ihanaa joulun odotusta ja nähdään taas. Moi moi!